SL Metalli Oyn oma mallisuojattu, markkinoiden järein rakenteeltaan oleva puupoltin. Lisäilman syöttö. Moninkertainen teho verrattuna nuotioon tai purkkituliin. Pienhiukkasten määrä huomattavasti pienempi. Savun muodostus vähäinen oikein käytettynä, koskee myös naamiointia. Savun haju vähäinen tai puuttuu, myös koskee naamiointia. Palavan materiaalin saanti rajaton, myös talvella. Hiukan kostea puu palaa myöskin, kun keitin on lämminnyt. Riittävä täyttöaukko. Kuumaa astiaa ei tarvitse siirtää sen takia, kun täyttää puita. Pihipoltettavalle materiaalille pieniksi pilkottu ulkokuiva haapakeppi, noin halkas ja 45 milliä, pituus noin 60 senttiä, keittää 1,5 litraa vettä 100-asteiseksi noin 13 minuutissa. Poltettavien puusäleiden mitta on noin etusormen mitta. Tuhkaa jää veden kiehuttua noin 0,5-0,8 desilitraa. Eli sen kun ravistaa tuuleen, niin kukaan ei tiedä, että paikalla on nuotiolaitetta pidettykään. Toimii lämmittämänä laavu- ja kotatyyppisissä rakennelmissa, joissa niin sanottu lakeinen. Liekin vapaa korkeus keittorenkaasta ylöspäin on noin 35-40 senttiä, eli huomioikaa palovaara. Kantohiinalla hyvin kannettavissa, lisävaruste. Poltin vie vaatimattoman tilan esimerkiksi auton takakontissa. Rakenteesta. Rakenne, sisäosat 3 milliä, toisiokanava, RST, korkeus 26 senttiä, halkaisija 16 senttiä, paino 1,5 kiloa. Se on tehty jatkuvaan raskaaseen ammattikäyttöön, mutta myös keitto- ja lämmönlähteeksi perheille, jos tai kun apu ei ole lähellä. Ei kasattavia osia, aina käyttövalmis. Huolto. Normaali puhdistus, kuuma vesi esimerkiksi. Sen jälkeen veden haihduttua öljyäminen moottoriöljyllä, 4VD tai vastaava, mikä nyt käteen sattuu. Puupolttoaineena yleensä. Ylivuotinen haapapilke savuaa ja haisee vähiten, koskee naamiointia. Mänty ja koivu nokeavat ja tervaavat. Kuusi taas kipinöi ja paukkuu erittäin paljon, se ei ole hyvä. Kuusen alla keittäminen estää lämpösäteilyn ja hävittää savun ja hajun, koskee naamiointia. Ja kattila. Paras kattila on pyöreä normaali kattila, jossa kansi. Nyrkkisääntö numero 1. 1,5 litraa kiehuvaa. Varaa noin 60 senttiä puuta. Noin kirveenvarren pituus. Nyrkkisääntö 2. Matkasauva mukana. Polttoaine mukana. Eli keihävarren sääntö, pituus yli pään. Silloin terä tai sauva pää ei osu omiin kasvoihin, esimerkiksi puron yli hypätessä. Ja lisävarusteena AK:n käyttämätön hihna, johon joutuu lisäämään kiinnityspisteet. Eli SL Metalli Oy, sakari.luukkonen@slmetalli.fi. Toivon tästä olevan sinulle iloa. Hei!